Moro Kore, mitä me ollaan ostettu tänään? Me ollaan ostettu Sisu kipinäpaketti. Mitä me Niska Kyllä, joo. Niin. Tämmönen. Nyt kipinöi. Iso rasia. Totta kai. Liifi. Viivakoodi. Ja avataan. Se lensa ja... Avautetaan. Otetaan roska pois. Ei. Vähän mennyt rikki tosta. Hyvä juttu. Sitten jumalauta. Toivottavasti vittu. No niin. Tämmönen rasia niinku kokonaisuudessa ei saatana, avataanpas. Erittäin paljon. Erittäin, haistetaan. Aika hyvä. Tuolla reunassa tuo yksin otetaan seikkaaksi tuolla. Maista. Ei! Makutesti. Hedelmäinen maku. Kolainen maku myös. 4,5/5 ei maistu Sisulle. Mäkin maistan. Jaossa. Otetaan 2, koska tää iso rasia. Okei, monsteri on hirveä jakaa. 2. Maksi. Mitäs pojat on mieltä tästä? 4,9/5 ei maistu kipinä. Ei kipinöi. Ei kipinä. Mä sanon 0,01/5. Hyi helvetti mitä paskaa. Oli huonosti sanottu. Naista Kore vittu. Ja nyt nämä ovat hyviä. Haista homoilussa. Tässä on tuote, joka on hyvää. Tämä ei. Hiljaa.